Mulla on vähän sellainen monenlainen tilanne. Monenlainen tilanne. Monenlainen tilanne. Monenlainen tilanne. Normi meininki. Monenlainen inhoan sanaa normi. Monenlainen tilanne. Monenlainen tilanne. Tekokynnet. Hiusten pidennykset. Tekokynnet. Hiusten pidennykset. Nukkuminen. Nyt just on nukkuminen, mutta siis yleisesti ottaen voisi olla viljettäminen. Nukkuminen. Semmonen piirakka, kun on vittukin. Karjalan piirakka. Hoilari. Karjalan piirakka. Hodari. Karjalan piirakki tietenkin. Karjalan piirakka ehdottomasti. You fucking crazy all of you. Tosi rakkaus. No tosi rakkaus tietenkin. Molemmista kokemusta. Hetkessä eläminen. Mä halusin sanoa, että hetkessä eläminen, mutta mä sanon tulevaisuudessa eläminen. Hetkessä eläminen. On ihan hyvä. Onko me sinusta niinkö hurrikaani tai joku muu kaoottinen ilmiö? Kiskolla kulkeva liekinheini. Hurrikaani. Kiskoilla kulkeva liekinheini. Hurrikaani. Kiskoilla kulkeva liekinheitin. Hurrikaani. Kiskoilla, että on niinku joku suunnitelma. Se on tärkeetä, että sit voi liekkeä heitellä, mutta kiskoilla.